Okei, seuraava kappale on nimeltään Kuutamolla. Siitä voi päätellä, että joko Kuutamolla tarkoittaa, että ollaan ulkona katselemassa tähtiä tai sitten ollaan muuten vaan pihalla. Jokainen voi valita vaihtoehdosta. Jees, se menee tälleen. Sun enemmän sattuu sanat pienten sielujen. Ne syövät sun mieltä ja sun pienen sydämen. Etän tahdo pahalle luovuttaa, et itseäs antaa tai haavoittaa. Sun kohtalo olla, on Kuutamolla, ja katsella tähtiin ja unohtaa muu. Tää maailma, jolla sun on kunnia olla, voit viipyä hetken tai ikuisuuden. Kiitoksia, kiitoksia. Okei, viimeistä viedään. Tämä viimeinen kappale on tänne luontoon sijoittuva kappale. Sen nimi on Alas myötävirtaan.
alas myötä virtaan, antaa veneen mennä vaan. Kunnes tullaan rantaan, sitten ehkä huilataan. Pois liikenteestä, pois niiden saasteista. Nyt nautin vihreydestä ja sen tuomasta rauhasta. Heitän paidan pois ja annan ilman lämmittää. Kun vaan aika aina vois minut tänne päästä. Alas myötä virtaan, pois puomit rajoista. Nautin vihreydestä ja sen tuomasta rauhasta. Tunnen tuulen leikin ja tuot sut rantapensaiden. Metsän äänistä etsin, pöllän huudon hiljaisen. Alas myötä virtaan, antaa veneen mennä vaan. Kunnes tullaan rantaan, sitten ehkä huilataan. Pois liikenteestä, pois niiden saasteista. Nyt nautin vihreydestä ja sen tuomasta rauhasta. Tunnen tuulen leikin ja tuot sut rantapensaiden. Metsän äänistä etsin, pellän huudon hiljaisen. Ja tuot sut rantapensaiden. Metsän äänistä etsin, pellän huudon hiljaisen. Kiitoksia, Simppa ja Neukut kiittää. Ja sunnuntaina ollaan soittelemassa Silver Moonissa. Tervetuloa sinne. Mä oon Rosa ja mulla on tässä Simppa ja Neukut -yhtyeen Tomi haastattelussa. Minkä ikäinen teidän bändi on? Ollaan just täytetty vuosi, että aika tarkalle vuosi vai ollaan soitettu. Keitä teidän bändiin kuuluu? Kuuluu Dennis, joka soittaa bassoa, ja sitten Dima, joka soittaa rumpuja. Millaista ikäluokkaa teillä on yhtyeessä? 30-vuotiaita ollaan, että mä oon 30 ja Dima 32 ja Dennis on pari vuotta nuorempia. Mistä päin ootte? Ihan Turusta ollaan kaikki. Miten te löysitte toisenne? Ootteko te jotain vanhoja kavereita? Työkavereita voitaisiin sanoa, niin sitä kautta. Miten te eroatte muista? Muista vastaavista bändistä? Niin. No, mä haluaisin erota sillä tavalla, että me panostetaan sanoituksiin. Tai mä biisintekijänä panostan sanoituksiin. Pitäisi aina joku koukku ja joku idea olla biisissä, ettei se ole vaan sitä, että laitetaan ne vanhat kliseiset riimit sinne väkisi. Kun sä sanoit, että sä teet biisit, niin teetkö sä sävellykset ja sovellukset? Sävellykset ja sanoitukset. Anteeksi. Sovitukset tehdään porukassa niin bändinä. Että. Joo. Joo. Mitä tulevaisuuden suunnitelmia teillä on? No, tarkoitus olisi jostain biisistä tehdä nyt kunnollinen sinkku ja ehkä vähän tarjolla sitä johonkin suuntaan ja sitten keikkailla vaan. Tämä oli vasta meidän viides keikka, niin lisää keikkoja pitäisi vetää. Miten sä määrittelisit Simppa ja Neukkujen genren? No siis suomirokkiahan se on, että ei sitä vaikea määritellä. Että
Miten sitten valmistaudutte keikoille? Treenataan. Sitten vähän enemmän. Että normaalisti treenataan tuolla kerran viikossa, niin sitten ennen keikkaa pyritään se kaksi kertaa. Löytyykö teiltä nettisivuja? Ei löydy. Että meidän biisejä on mikseri.netissä 3 kappaletta, mutta omia sivuja ei ole. Että sieltä löytyy meidän bändin nimellä. Tarkoitus olisi lisätä sinne matskua tässä. Oletteko finaalibiisit jo valinnut? Kyllä, ne on niin kuin tiedos. Mitäs siellä kuullaan? Kyllä se tulee olla aika lailla tätä samaa settiä. Nyt me lisättiin yksi biisi ja eiköhän me tuolla vedetä finaalikin. Kiitos haastattelusta. Kiitoksia.